No niin, ja sitten me puhutaan pikkusen puhelimista. Nimittäin tämmöiset puhelimet ovat viime aikoina kehittyneet ihan valtavia harppauksia eteenpäin, ja tässä on eräs niistä. Nimittäin vaikka tämä on näin pieni, niin tällä voi soittaa ihan minne vaan sen, kun vaan täältä painelee numeroita tällä tavalla, ja myöskin tähän puhelimeen voi soittaa. Ja sanonpa sen, että tämmöinen puhelin on monta kertaa kotona erittäin tarpeinen, etenkään jos vaimo ei tiedä, että tämmöinen puhelin on hankittu. Joopa joo. Ihania ovat tämmöiset rauhalliset kotiillat. Mitä hemmettiä? Onks nääkin muovia? On. Muuten sä syöt ne. Ai jaha. Kuulepas. Ajatuksissani on nyt kehkeytynyt eräänlainen suunnitelma koskien sitä, kuinka minä aion viettää tämän illan. Kehkeytyköön vaan, mutta kun ulos et mene. Se on muuten yksi asia, joka on aivan varma. No en mene en. Mutta ajatuksissani on kehkeytynyt semmoinen suunnitelma, että nyt minä menen nukkumaan, mutta sitä ennen olisin erittäin mieleni pistäytynyt vessassa. Niin että käykö tämmöinen järjestelmä? No mikäs? Sopiihan se, kun pannaan sopimaan. Oi kiitoksia. Sutisella? Päivää. Täällä puhuu johtaja Gukkelman. Mahtakohan miehenä tämä kirjanpitäjä Sutinen olla tavattavissa? Kyllähän on hetkinen vaan, herra johtaja. Kiitos. Jaska! Äkkiä puhelimeen, sinun johtaja soittaa firmasta. Kuule, en voi nyt heti millään tulla, on sen verran kesken, mutta sano, että mä soitan hetken kuluttua. Voi kun ikävä kyllä minun mieheni on nyt juuri varattuna, mutta hän lupasi soittaa aivan hetken kuluttua. Kuulkaa, ei tarvitse soittaa. Sanokaa hänelle vaan, että hänen on heti tultava ylimääräiseen yhtiön kokoukseen. Hän tietää kyllä paikan. Voi kauheata, tähän aikaan illasta. Kuulkaa, miten monta niitä ylimääräisiä yhtiökokouksia muuten on vuodessa? No niitä pidetään ihan tarpeen mukaan, ja nyt tuntuu olevan kuulkaa hirveä tarvis. No, minä sanon hänelle aivan heti, herra johtaja. Onko teillä muuten flunssa? On aivan kauhean flunssa. No kiitoksia teille, kuulemiin. Kuulemiin. Jaha, että pitää soittaa johtajalle, niinkö? Ei tarvitse, mutta sun pitää heti mennä ylimääräiseen yhtiökokoukseen. Ettäkö pitää mennä? Ettäkö pitää mennä tähän aikaan illasta? Minä en mene tähän aikaan illasta minnekään! Se on pakko, johtaja käski. Käski? Ja nopeesti. Että käski? Tätä se on. Siis tämä kilpailuyhteiskunta vie mieheltä viimeisetkin voimanrippeet. Stressi on aivan mieletön. Minä kun en mene. Mites sä muuten maksat mun uuden turkin? Maksat turkin. Aivan. Raada ja maksat turkin. Maksat. Minä menen. Hei sitten. Tavataan 8 aamukahvilla. Kyllä on tullut laiskaksi.